Hei, oletko koskaan miettinyt, että mitä sä voisit sillä ajalla tehdä, mitä sä päivässä kulutat kännykällä? Ennen ei ollut kännyköitä, niin oltiin paljon enemmän ulkona, oltiin kavereiden kanssa, oltiin ystävien kanssa, harrastettiin ulkona liikuntaa, harrastettiin sisäliikuntaa, harrastettiin kaikkia tietysti urheilua ja tietysti tämmöisiä pyöräilyä ja kaikkia tämmöisiä ennen vanhaa. Kun ei ollut älykännyköitä, eikä tietysti aina katsonut jotain TikTokia tai Facebookia tai Instagramia tai jotain muuta tämmöistä sosiaalista mediaa. Ja, ja jos ei ollut kotona, niin ja ei kuullut puhelinta, kun oli vain seinäpuhelimet tai tiedätkö semmoinen vanha-aikaisemmin, mistä piti pyörittää näin. Ennen soitettiin oikeasti, että onko hän se ihan se kotona, että milloin hän voisi tulla käymään. Mutta nyt jos et heti vastaa puhelimeen, heti ruvetaan, että mitä sillä on käynyt, mitä se on, kenen seurassa on ollut ja missä se on ja mihin aikaan se on viimeksi nähty ja missä. Niin miksi pitää olla koko ajan tavoiteltavissa? Miksi ei vain voi olla välillä omassa rauhassa, ei tota, ei tuu snappia, ei tuu Facebookissa ilmoituksia, että ei ole ei tarvitse aina olla tavoiteltavissa. Se voi olla ihan vaikka keskellä mettää, vaikka ei tarvitse olla keskellä mehtää, vaan voin olla jossain vaikka kotona, kuunnella vaikka äänikirjaa, tai sitten vaikka kuunnella musiikkia, mutta ei tarvitse aina olla siinä kännykässä tai tietokoneen ääressä, tai olla tämmöisen sosiaalisen median kynsissä ja koko ajan semmoisen kourissa, niin kuin näin. Voi sitä muutakin tehdä, kun olla puhelimella tai tabletilla tai tietokoneella. Voi lähteä vaikka laavulle paistamaan makkaraa, tai voi lähteä vaikka paistamaan pihivejä, ja voi ottaa vaikka kaverin mukaan sinne paistamaan makkaraa, pihivejä, ja, tai polttamaan vain puita, ihan niin kuin, tai sitten vain telttailemaan luontoon, ja eikä haittaa, että on talvi. Jos ei ole kuitenkaan kovin paljon pakkasta, niin paksu makuupussi ja sun muuta pärjää sillä. Ja minä tiedän, että ainakin yksi, tai yksi, kaksi, tai itse asiassa kolme on semmoisia, mikä telttailee ja harrastaa eräilyä keskellä talviakin. Että niitä ei haittaa, että eräily. Jos niitä onnistuu, niin miksi se voi onnistua justi sulta? Niin kannattaa kokeilla semmoisia eri vaihtoehtoja kuin se, että sä oot vaan puhelimella tai tabletilla tai kännykällä tai tämmöisellä sosiaalisen median koko ajan tavoiteltavissa. Se tekee välillä oikeasti hyvää, että vai puhelintiedekö autoon, lähtiä vaikka autosta vaikka tuonne laavulle menemään, tai sitten tuonne toiselle päin joen rantaa tai kävelemään ihan mitä vaan, kunhan se puhelin jää autoon. Tai sitten ja kertoo tiedekö lähisimille tai jollekin, että mä oon siellä, mä en tätä, että en rupea ihmettelemään, mutta nykyään on se aika omituinen juttu, että jos sä et ole puhelimen ääressä tai tietokoneen ääressä niin, ja sua saa puhelimella kiinni, heti ruvetaan miettimään, että mitä sulla on käynyt, missä sä oot ja kenen kanssa oot viettänyt viimeiseksi aikaa, ketä ruvet kyselemään. Ennen ei ollut oikeasti niitä puhelimia jokaisella, että oli vaan semmoisella, millä oli varaa ja puhelimet oli oikeasti tämmöisiä. Se oli sitä 90 alle 2000-luvun välissä. Niin se oli sitä aikaa. Ja hyvin on pärjännyt tähänkin asti ilman sosiaalimediaa. Vaikka mä kyllä sanon, että itsekin olen sosiaalisen median kuluttaja, mutta minä osaan olla ilman puhelinta, ilman nettiä. Minä olen kuitenkin sitä sukupolvia. 1989 syntynyt. Olen sitä sukupolvia, että silloin ei ollut puhelimia paljon kellään, kun tietyillä vain ihmisillä oli, kun mä olin nuori. Niin silloin pelattiin siskon kanssa esimerkiksi jalkapalloa pihalla tai käytiin kaveritten kanssa pyöräilemänsä, mopoilemänsä, kaikki tämmöisiä. Ei joutu puhelimella näppäräämänsä koko ajan jotain ja laittamassa kuvia, näin, nyt tulee hyvää, katsotaanpa mitä snapita tai tämmöistä. Niin ei, ja sitten
oli seinä ja pöytäpuhelimet. Ja jos halusit vaikka niin kuin jonkun kiinni, sun piti soittaa hänen kotipuhelimeen ja kysyä, että hei, kertoa kuka sinä olet ja kuka soittaa ja onko tämä se ja se kotona. Ja jos ei ole kotona, milloin hän tulee ja milloin voit vaikka käymään. Ei tarvinnut tiedätkö soittaa ja tiedätkö, että ei niin kuin haitannut tiedätkö se, että jos ei vastannut heti eikä se on tavoitettavissa, niin se oli fine. Mutta nykypäivänä on se ongelma, että jos sä et saa, niin kuin, jos ei noita, vaikka niin kuin, jos mulle laittaa viestiä ja mä en vastaa siihen vaikka tuntiin tai 4 tuntiin, tai en ole nähnyt edes, niin heti vedän soittamaan peräänsä, että missä rokkari on, missä on ja missä en katso viimeiset päivitykset ja missä saisi niin vihjeitä. Että ei voi niin semmoista omaa tiedätkö, henkilökohtaista rauhaa missään oikeastaan, että koko ajan kaikki ihmiset on niin ihmisen ja nykyaika on semmoinen niin kiireen keskellä. Koko ajan pitää olla jotain tekemässä niin puhelimilla tai tabletilla tai jollakin tämmöisillä. Että, ja sitten on mennyt siihen, että sekin liittyy siihen, että kun kaikki vanhat hyvät elokuvat esimerkiksi tai valtaosin on netti- ja internetipalveluissa, niin kuin Netflix, Areena ja tiedätkö tämmöiset Disney Plusat ja kaikki mitä näitä on, niin sitten sun pitää kuukausi tai vuosi maksaa, että saa näitä elokuvia. Ennen tuli TV:stä hyviä elokuvia, sitten oli VHS-kasetti, millä voi nauhoittaa. Ja sen videon sen kuvanlaatu ei ollut mitään parasta, mutta kun ei tiedetty paremmasta, niin se oli kans yksi. Mutta sitten tietenkin oli näitä Segoja tai Nintendoja, mitä oli pelaaminen, mutta sitä ei tehty joka päivä tai joka ilta. Se oli tietyt pelipäivät niin kotona ja vaikka mä itsekin niin harrastin pelaamista silloin pienempänä, mutta mulla oli myös konehommat, mulla oli navettahommat ja mulla oli tietysti tämmöiset puuhommat ja halkohommat. Että en mä koko aika ollut tiedätkö niin peliohjaan kereensä niin näpyttänyt näin tai sitten kirjoittanut tai jotain niin tiettyä värkkäsi. Oli mulla paljon muuta. Mulla oli tiedätkö mopoharrastus, mitä nyt enää on, mutta mulla oli yksi mopo, millä mä ajoin pitkin peltoja sun muita. Niin kuitenkin käytiin sitä aikaa siihen ja mä yhdessä vaiheessa harrastin paljonkin sähälyä. Se oli yksi. Sitten Oulussa aikana tuli parkore, mitä mä harrastin oikein paljon. Niin tiedätkö, oli tämmöisiä tiedätkö, aktiviteetteja, mitkä tuki niin hyvää olua ja hyvää mieltä, hyvää niin peruskuntua. Mutta nykyään tuntuu siltä, että kaikki on niin puhelimen tai tabletin tai tietokoneen tai niin äly-TVn kourissa koko ajan. Että jos ei ole mitään muuta tekemistä, mennään Netflixiin. Joo, täältä ei löydä yhtään mitään. Mennäänpä siis Disney Plus. Ai niin, mulla ei ole kuukausimaksu maksettu. Ootapas mä katson mobile-peitä tai jollakin tämmöisen laittanut. No niin, siinä on 20 tai 10 mennyt. Sitten mä voi katsoa muutama elokuva sieltä. Joo, tämä on hyvä. Joo, katsoa vain näin. Sitten huomaakin, että ei voi keskittyä oikein siihen, että tuo voi olla vielä parempi katsoa. Sitten tiedätkö tämmöisiä juttuja. Niin sä et huomaa, kun sä oot semmoisessa, että sä et liiku kohta niin kotoa yhtään mihinkään, jos sä oot työtö esimerkiksi. Sä katsot vain elokuvia eri palveluita ja niin sä jutut vaan kotiin ja niin ei enää ole tiedätkö, se aktiviteetti, ulko- tai sisäaktiviteetti ei ole enää niin ajankohtainen tai semmoinen läsnä siinä. Että ennen ei tiedätkö, mietitty edes, että istutaan TV-äärissä niin päivä pitkän tai tietokoneella, kun ei ollut tiedätkö, semmoisia semmoisia niin kuin saatavilla, että päivisiä oiksi TV:stä tuli ostos-TV tai kauniita rohkeita uusinta tai tunteita ja tuoksuja, tietenkin tämmöisiä, mutta yksi oli Marienhoffi, mutta sitä tiedätkö katsottiin kyllä, mutta ei niin kuin aina, mutta ei ollut tiedätkö mitään, kun nykyään tulee päivät pitkät tiedätkö semmoisia sarjoja, mikä oikeasti niin kuin koukuttaa, niin sitten niin kuin nykyään tiedätkö on tosi moni ja tiedän monia, jotka tiedätkö katsoo, että joo, kello on tuo kohta 4:30. Joo, 5 alkaa se ja se sarja, sen pitää katsoa. Niin joo, 7 alkaa se sarja, se alkaa tuolta kanavalta ja tuolta kanavalta. Sitten rupeaa ressaan sitä, että
kumpaa mä katson, että kumpaa kerkiä, tiedätkö näin. Ja tiedätkö, on monta kertaa, tiedätkö näin, että joku hyvä sarja, mitä seuraa, niin alkaa viietä kolmoselta, ja toinen sarja, mitä seuraa, niin viietä alkaa nelosella. Niin tiedätkö, tämmöinen niin, että koko ajan tiedätkö, se stressitaso on tosi korkea joillakin ihmisillä. En tiedä yleistä, että kaikilla on, mutta joillakin on. Mutta tiedätkö, että nykynuoriso tai tämmöiset niin kuin mua nuoremmat, niin on tiedätkö se, on että ala-asteella tulee älypuhelimet ala-asteella, kun omassa nuoruudessa ei ollut. Mutta kyllä mä ymmärrän, maailma on tullut paljon pahemmaksi, mitä oli silloin omassa nuoruudessa, että pitää tietää, missä meneekin. Mutta tiedätkö, se on kuitenkin, että on niin kuin ihmiset on ennenkin pärjännyt ilman älypuhelimia, niin miksi uustan pärjää? Mutta kaikki on tiedätkö mennyt niin koukuttavaksi ja tiedätkö tämmöiseksi, että ja sitten tiedätkö se, että vaikka on niin sanotaanko näitä vaikka 2015 ostettu puhelin, niin se on, jos vaikka se toimii hyvin, näin, mutta kaverilla on parempi puhelin. Hei, mäkin olen semmoisen. Mäkin olen tämmöisen, millä on uusia sovelluksia ja uusia tiedätkö tämmöisiä ominaisuuksia puhelimensa. Niin, sitten menee katsomaan hintaa. Niin katsookin, että joo, se on noin paljon. Sitten ei mietitä sitä, että paljon se tekee vanhassa rahassa. Vaikka ei saa, tai niin kuin ei saa, mutta ei kannata ajatella. Mutta mä niin kuin joskus ajattelen, niin kuin silloin täällä ajattelen, että 20 euroa, paljon se oli markoissa. Mä en nyt näitä muista kuitenkin, että paljon se on. Että 20 markalla sai paljon enemmän kuin nykyään 20 eurolla. Niin mietit, että se rahan arvo on tiedätkö laskenut, niin kuin mennyt paljon alemmas tässä asiassa se, että kun oli 20 markkaa tai 50 markkaa, niin sillä sai paljon, sillä sai tosi paljon, sillä sai älyttömän paljon niin kaupasta ruokaa tai elintarvikkeita. Mutta mitä sä saat, tai niin kuin, mitä sä saat niin 50 eurolla esimerkiksi tänä päivänä kaupasta, niin loppupelissä sillä ei saa paljon mitään. Mutta niin 50 markalla saa siis moneksi päiväksi ruokaa niin isollekin pesueelle. Niin, mutta sitten oli tiedätkö tämä näin, tulee näitä, mitä voisi seuraavassa videossa jatkaa enemmän. Mutta tiedätkö, tämä video aihe oli se, että tiedättekö, että niin älypuhelimet ja TV:t ja tabletit ja kaikki tämmöiset nämä kellot ja sun muut. Niin ne, tiedätkö nuo aiheet on semmoista ihmisen semmoista kiirettä ja tiedätkö, semmoista suorittamista, tiedätkö, että kun niin kuin mä oon kuullut ja lukenut paljon noista netistä juttuja, että on, jos on kello, niin sä liikut omasta mielestä paljon, mutta kello voi yhtäkkiä illalla ilmoittaa, että jäi tavoitteesta näin ja näin paljon. Niin tiedätkö, ne on semmoisia juttuja, että se niin kuin suorittaa liikaa, että, ja sitten se tiedätkö, hyötyliikunta, mitä tekee, niin kato, kun sitä yrittää liikaa, niin siitä tulee semmoinen pakkopullo ja yksi kaksi huomaa, niin sä et teekään sitä enää. Et se ei enää tunnu mukavalta, kun kaikenlaista älykännykät sun muuta, mikä niinku, että pitää niinku vuorokauden tavoite on se ja se monta kilokaloria päivänä lasketa, jotakin tietenkin tämmöistä. Niin se ei oikein ole hyvä juttu ollenkaan. Ja mä oon oikeasti sitä, että nuorison ja monet nuoret ja vanhat ja keski-ikäiset pitäisi oikeasti keskittyä siihen hyvän olon ja liikunta ja hyötyliikunta aktiviteettiin panostaminen paljon enemmän kuin olla puhelimella ja katsoa äänikirjoja tai kuunnella äänikirjoja ja katsoa elokuvia sosiaalisessa mediassa näpyttää ja naputtaa ja koko ajan niin jotain tämmöistä niin suoraan sanottuna ihan turhanpäistä paskaa. Ja sitä niin mä ihmettelen kans, että se että että miksi tämä nykymaailma on mennyt semmoiseksi, että jos sua ei saa oikeasti ensimmäisellä kerralla kiinni, niin heti ollaan melkein soittamassa poliisin vihjepuhelimeen tai johonkaan tämmöiseen, niin miksi? Mä kysyn miksi. Mutta näillä seuraava aihe on jo tulossa. Nähdään ensi videolla. Kiitos, hei!